ihanaa, kun on lämpöjä yli 25 ja on puut on vieriänä ja korolla toimii, niin mikäpä sen parempi. Kyllä kesä on ihmisen parasta aikaa. Ai että. Mikä jyrähti näin? Otin kuulokkeet pois, niin täällä on noin ukkonen päällä. Äkkiä koneet sammuksi, pelit seis ja koneet sammuksi ja töpsilipu seinästä. Koen sanoa nauvalle, kun äsken räsähti oikein kunnolla. Siistiä. Tosi siistiä. Ihan oikeasti. Joo, en tiedä. Tosi hiostava kieli, että kyllä toki se ukko on ilmakin. Ukko on ilma oikein semmoinen niin tosi painostava ilma on. Se luvattiinkin oikein kunnon sare, että saa nähdä nyt löytä. Saa nyt nähdä. Toivottavasti tulee oikein kunnon ukko ilma, että näkisi oikein kunnon ukko ilma. Nyt saa tulla kaukana mopo revittelee. En tiedä lisää. Mutta ei vielä kokeilla sataa. Tuolla parvekkeella istuu ja tämmönen vanha tuoli ollut aikoinaan vielä kettutarhalle ja tuon tekstiilipesulle kaikki tehty ja muistin sitten kello 10 euroa mitä se oli. Tuo nostalgian tuuli. Tosiaan, kerrotaan nyt koneet pois päältä. Ja katsotaan, että tuleeko tuo ukkonen päälle. Wow. Siis wow. Ihan oikeasti wow. Ihan hiton siisti kuulosta. Nyt mä sain. Jes. Ihan tuossa lähellä. Se on tosi lähellä. Odotellessa. Kova hinku saada sen tuo ukkonen päälle. On siinä sikasiisti taas pitkästään, kun on ukkonen tähän. Ensimmäinen tälle kesäpäällä kautta. Oikein paljon. Mä en kuin kertaa, kun ukkosen tähän mä saan kello. Sekin se on yli puolen väliin. Niin nyt olisi kyllä korkea aika tulla. Ukkona teki. Ai että. Se teki niin mystistä ja pelottavaa. Mutta tosiaankin semmoista tosi mielenkiintoista. Tosi mielenkiintoista tämmöistä. Mä tosi kiinnostava. Kyllä se sieltä tulee pikkuhiljaa. Pian tulemaan päälle. Pikkuhiljaa. Ai että. Kesäkauden. Vietystä. Mikä on parempaa kuin ukkonen? Oikein kunnon ukkonen. Ukkona se seuraava vai? Nyt tulee sade. Joo.
Lipsottele vähän sen. Kuulemme, nyt tulee koko ajan kiihtyä. Luojan kiitti. Kyllä. Joo, nyt mä siirryn tähän sivuun. Kuletkin vaan. Tuossa katoksia oli, mitä näet. Tuossa katoksia. Odotat nyt kohta yrää. Tulee nyt tukkonen vai päin. Sataa jonkin verran. Äsken sataa vähän päin enemmän, mutta kun minun puhelimeni on pystynyt kuvaan. No, ei tullut päälle. Ohi meni salavaivika yhtä vaivika kuin aiko tulla päälle, mutta se meni ohi. Voi ettäkö harmittaa, voi peffa leipä. No, ei voi mitään. Jos olisi varallisuutta, niin välisi vaikka ukkosjahti, joka tältä istumalta. Mutta ei ole. Ja jos mä pääsisin ukkosjahtiin, mä varmasti ottaisin tämän Insta 360 kameran mukaan. Se olisi ihan varma. Tuo ei ole varallisuutta, niin voi lähteä ukkosjahtiin. Olisi kyllä kiva. Olisi kyllä oikein elämys. Varmasti olisi luvassa. Hei, tää linkki tahtuu. Oi oi. Kohta tahtuu mun sivaa. No, nyt tekee taas varreen. Joo. Mietin, että otinkohan nämä koneet vähän liian aikaisin päälle. Tämä tuntuu, että tuolta ukkonen vähän niin kuin palaa, en mä tiedä. Tämä laukalla on kunnon tuolta jotain. Tämä nyt tuolta noin. Tämä on tuolta. Jotain tuolta tuolta alueella. Aika mukava tulla. Hyvä. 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 Mukava katsoa tuota. Mitä täällä on oikein tarvinnut? Katso vaan, että kastuuko mun sukat tuolla.
koko sen raja. Koko sen räistyy, koko sen tänne. Katsotaan. Täällä on jäänyt on kolmista. Täällä on ollut tuossa ja joku kuten takapuolella tuolla. Oikein. Oikein näytä tuli. Nyt se on tuossa. Se on varmasti tämä kompuri, että saadaan tuolla vielä varmaan. Sitten ei mitään muuta voi tässä mennä toivuista, mutta hei, minä en lähtee pystyä. Minä maan. Eli joku kompuri turvi tämän turvi. Tuolta. No niin, nyt se vähän hiljeneekö vai mitä peruu. Ja se on oikein kunnon sadekuu. Hän on rauhoittu. En mä tiedä sitten. Mä ajattelin, mikä täällä on oikein kauhean moteli. Täällä sitä avetta. No se on hyvä, että ainakin sataa vettä, että ei ole, se on yleensä tämä käy näin, että kun se on oikein kauhean kuuma pitkä jakso tai niin tämmöinen lämmin helle, niin sitten tulee sataa vettä sitten, mutta hyvä, että sataa vettä, nyt ei ole kyllä ukkosta, saa nähdä onko huomenna. Uusi iskari.